Joo, moi, tää tämmönen matkavlogi. Mä nyt kävelen. Ui. Kato nyt hienosti. Mä kävelen täältä. Nyt mä laitan kengät jalkaan, kun tuosta... Kato nyt tässä tämmönen... Rikikortti. Nyt me laitetaan kengät jalkaan, kato. Oota, kato. Tässä on mun hieno kenkä. Tämmönen tosi hieno. Pistetään se jalkaan. Se on pieni! Eikä ole, kun jättiin, se on tämmönen 39. Ei, kun Starkin kortti. Starkin kortti. Nyt Starkin kortti siellä hiljaa. Starkin kortti. Eihän ne kuvaa. No kuvaahan se tossa. Mä kuvaan siinä. Mä kuvaan, kun mä pistän Riku kengät. Moi. Rikukin on siellä. Noniin. Simo! No niin, nyt on kengät jalassa, sitten mennään. Leo, matkallakin! Oota, Leo! No niin, nyt on kengät jalassa, niin nyt ei jatkuu. On no niin! No niin! Mun reppu jäi! Riku! Sä voit pitää tätä sen hetken, kun mä haisin sieltä naulakoita. Mä voin vähän kuvaa tässä. Joo. Joo, tässä on nyt hieno vitsi. Pikkukalle meni kauppaan. Lapio! Eikö ollutkin hauska, Simo? Joo. Joo, siinä on Simo. Ota, mä laitan kenkää. Joo, meni oikein repiin. Sieltä se menee. Kuvaa Leoa. Siellä on tommosia busseja. No siellä on busseja. Niin. Nyt on hieno juttu. Katsotaanko se Leo tulee, mutta niinku vastittu sitä. Se vaan tulee sieltä ihan niinku ralliauto. Kuvaa sitä, kun se tulee ralliauto. Joo. Mä kuvaan, kunhan se tulee ralliauto. Mitä me kuvataan täällä? Joo, että kuulu mitään. Toi on toi meidän rakan kaapu, joka vähän... ADHD. Niin, se on vähän sus. Ei mitään. Riku. Mitä? Riku, sä etä mun omaa. Ui se maa. Kaapu, hiljaa! Te ette kuulu mitään. Mä mennään YouTubeen. Niin, Leo, ota. Uusikko. Leo, Riku, koska se meni ralliautolta käy. Moikka vaan kaikille, meitsi on! Jimi, No niin, siinähän kesti. Kato, siinä on Jimi Kettunen. No niin. Nyt te teette juoksu compilation! Leo vaan ei luu käsi tälle. Leo kaadu! Oi, melkein kaaduin! Noni! Kaadu Leo oikeeta, niinku aivan oikeeta. Ai mun olkapää! Ai! Melkein kävi huonosti. Nyt te... Mitä Leo oikeeta? Pistän! Sairannu, Pev! Kaadu Leo nyt ja maailman. Sisu nyt! Saako haastatella mun YouTube-video? Joo. No niin. Onko Leon kanava hyvä? No ihan ok. Se on hyvä. Okay. Komi äänkytys takaisin. Tulee 24-luukusta. Jee. Yeah. Hyvä. Okei. Okay. Spoilasit. Eikä spoilaa. Joo. Fresh. Fresh. Bro. Tilaa mun kanava. Joo. Ja Truckhub. 1, 2, 3. No niin, se oli sitten! Leo, muistakaa tilata Leo. No niinpä. Leo. Mitähän? Leo. Haluatko kuulla vitsiä? Hei!